Ja tervetuloa ja hyvää iltaa kaikille. Olen Susanna Karvonen, myös yksi taiteilijoista, jotka täällä esillä. Tämän suurella seinällä näkyvän nimipaljouden lisäksi. Ja ohella ja mukana. Ja voisinko sitten sanoa, että edustan Limingan taidekoulun oppilaita? Ja miksei vaikka Limingan taidekouluakin? Se, miten tämä kaikki sai alkunsa eräänä päivänä ajeltua keskustan ohi ja mietitty, että täällä olisi tyhjää liiketilaa tarjolla ja voisikohan olla mahdollista, että järjestettäisiin heti alkusyksystä näyttely, nyt kun tämä taiteilua tapahtumakin oli tulossa. Ja kunnalle soitto ja tilasta tuli tieto, että tämmöinen vanha kirjastotila olisi vapaana ja että se saatais ottaa haltuun suorastaan lattiasta kattoon. Tilahan näyttää tänään aivan upealta. Tämä mikään ei olisi ollut mahdollista ilman tämän meidän suurta osallistujajoukkoa sillä, kun minä ja meidän lehtorimme Raine Körkön kanssa kävelin tähän tilaan silloin vajaa kaksi viikkoa sitten, niin mä voin sanoa, että meidän välillä vallitsi semmoinen hyvin syvä järkytyksen hiljaisuus. Ja mietin siinä hetken mielessä, että voi ei, että tästä ei tule kyllä yhtään mitään. Tämä oli jäänyt semmoisen kuntoon, mihin se oli jäänyt. Että missä tämä on? Täällä on piirtänyt mun seinä. Talkootyöllä ja muutamalla maalilahjoituksella niin me päästiin näin pitkälle. Ja pystyttiin avaamaan tämmöinen näyttely, mitä saa varmaan Suomen mittakaavassa melkein hakea. Aluu sattua vai ruutta vielä.
aivan mieletön tila saatiin ja uskomaton työmäärä ollaan kaikki meistä laittanut. Ihana nähdä näin paljon osallistujia paikalla. Kiitos sydämeni pohjasta kaikille.